tässä on tätä GoProta vähän testattu ja tässähän on semmonen nyt sovellus kanssa, että tämä toimii, tätä pystyy niinku kaakosijaitimenä käyttämään kännykän kautta näkyy sitten, pystyy kännykän kautta on sitten hyvä se kamera, niin laittaa oikeaan suuntaan kuvaamaan näin, kun jos se nyt asentelilla on johon, niin mihinkä se asentaakin. Näin, niin ja minä mietin, että pitäisikö minun blogeja sitten tällä kuvata. No nyt minä testitoin tämän, että minkälainen tässä on tämä äänenlaatu sun muu ja näin poispäin. Minä laitan kilpailun tuolla Facebookissa pystyyn. Eli siinä on nyt semmoinen kilpailu, että kaksi näitä pottukorakäppiä on jaossa. Pinkki on toinen ja naisten malli ja toinen on musta. Ja piirustuskilpailu. Sinne vaan sähköpostiin pottudokmi.gmail.com niitä piirustuksia ja vain sinne sähköpostiin, että kaikki muut piirustukset, jos niitä lähetellään jonnekin muualle, niin ne hylätään suoraan. Ja se on se ainut osoite, mihinkä niitä laitetaan. Mutta eipä tässä muuta, niin minkälainen liian tässä tämä, mitä mieltä nyt porukka on siellä, että tiedänkö minä näitä blogeja tällä GoProlla vai tulla videokamera, että onko tässä nyt sen kummosempi sitten tämä laatu ja näin, että en minä tiedä. En minä tuosta oikein se leveä ottaa. Mutta ei tässä tämän kummosempi. Näin kuvin ja näin tunne. Tieltä sitten kaakosijaitimesta, niin pyssätetään kamera. Ciao!